Jaha. Nyt on tervevuo. Se on nyt saunailta eli perjantakki-ilta. Nyt on niin kuin poikkeuksellisesti saunailta tänne, kun huomenna on se Iisalmen keikka, sitä ei kerki. Itsellä ennen saunoa lämmin. Kuitenkin mennään se aikko. Minnekä asti se 5 asti on? 4-5 ja pari tuntia mennään ainakin pois tullessa. Itijäkki. Juomaksi otan kevyt olo. Kivesvettä, kivennäisvettä. Kävin uimassa ja saunassa niin perinteistä. Perinteisin menoa ja meininkiä. Hyvä on tämäkin. Jaha. Lapland. Tässä on se Lapista. Lapistahan tämä kortti nyt on tullut. Eli katsotaan tässä postiakki. Tämä on taas niitä jänniä, jossa on kolmiulotteinen tuo. Hyvin talavinen maisema. Mutta on jänniä korttia. Tuommoinen jännä iän. Pelotti, kun en tiedä, näkyykö kamerassa tuo kolmiulotteisuus. Tuo tekee aika säväyksen. Kolmiulotteinen. Kolmiulotteinen kirja. Mukia kirja. 25.7.24 saa lukea videolla. Terveiset Inarista, josta aika siellä Suomen huipulla on. Oli mukavaa, kun saimme käydä pihassa. Näemme Otto isäsi Marskin ja Murun. Terveiset fanit Heinolasta. Ai niin, te olitte se pariskunta, joo. Joo, kyllä. Joo, kiitoksia. Työkösinkin kävi, että kävitte pihassa, joka taittiin vehkeet. En tiedä, mä oon 25.7. pantu. Tänne on tuo toinen päivä. Ottako tuoti missä päin mennessä, että varmaan Inarissa ennen. Mutta kiitoksia ja kesän jatkoa vielä. Ei vielä syksystä puhuta mitään. Elokuulla ollaan. Näkyy tuollakin, katon kun ajelin, niin kyllähän alkaa niin kun tuo viljat kypsyä, on keltaisia ja se puja naksuttelee. Ehkä aikaista on jossain mielessä minun mielestä. Sitten on Budapestista. Simply the best Budapest. Jaha. Heinäkuuta, niin 18.7.24. Heinäkuuta tuo suttu meinaa. Onhan tuosta, noitpa silloin vielä kuuma kesä oli. Sittenkin on 2 viikkoa kohta. Mitenkin se minä olen 3 kuukauden periodissa elän. Antakaa minun elää. 3 kuukautta, eli syyskuulle, lokakuulle, marraskuulle. 3 kuukauden päästä olen marraskuun alussa. 4 kuukautta, niin ollaan joulukuun alussa. Niin se männä, joo. Sittenhän se päivä rupeaa taas jatkumaan, kevättä kohti lähettä. Tai kyllä ihan kohta. Jos lokaa marraskuun, no ei mietitä niitä vielä ikäviä asioita. Joo, tervevua. Terveiset Unkarista, Budapestista.
Aika lämmin keli sattui lomaa matkalle. Päivisin plus 35. Oli täälläkin aika lämmitellä, kun viime viikolla ajeltiin tuolla Vennellä. Päivisin 30 plus 35, ellei vähän enemmänkin. Tonavan yli menee useita siltoja. Vasemman alakuvan ketjusilta lie kuuluisin. Vanhin ainakin. Valmistui 1849. Siltaa kannattelee ketjut, vähän jämäkämmät kuin Valtran ketjut. Terve Jukka ja Sari Pieksämäeltä. Joo. Vasemman, niin se on tuu, on ketju. Niin te ottaa niitä monessa kiertelle, että nämä on kiertelle, nämä Pieksämäeltä Jukka ja Sari niin monessa paikassa ympäri maailmaa. Ei kun terveisiä varmaan olette jo nyt, en tiedä ottako kotona, mutta Pieksämäeltä, mutta ei kun hyvää kesän jatkoa, olittepa missä tahansa. Joo, kiitoksia. Unkarista. Hungaroringillä ajavat siellä. Taisivat ajoa, nyt on kyllä vormulohen kahtominen, niin on nyt. Aina, että nyt on taas vormulaa viikonloppu aina uutisissa, mutta ei muista kahta. Se on vähän kuin mielenkiinto, kun ei ole suomalaisia, niin se ei. Mä temppasin Alonso, kun se on ikämies, mutta sekin on nyt ei ole oikein pärjännyt. Se oli ihan alkukaavasta ihan hyvin. No McLarenhan tuo on nyt noussut. Tää on kahtonut, että on niinku pikkusen Red Bull on taas niinku vähän vaimentunut. Se on semmoista se heitteellä. Niinhän se oli aikoinaan Williamskin, sehän oli kärkitalli. Ja nyt se on ynnä muihin joukossa ajeella. Se oli kaikki, jokainen on niinku vuorollaan, siellä on aina se huipputalli. Tietyn ajan jakson, sitten se jossain vaiheessa sitten. Se on nyt tiiän, että on tullut nyt isot muutokset. Sääntömuutokset ja autoihin muutoksia. Tuliko se ensi kaudelle vai seuraava? Niin ja Bottaksen on nyt, että minnekin se pitäisi ajamaan, voi viedäkö minnekin. Sitä ei ole suomalaisia. Pitkä suomalaisputki katki. Että ei suomalaiskuskia ole tuolla vormuloissa, jos Bottas jäp nyt eläkkeelle jäp, pensiolle, bensiiniä, niin eläkkeelle, eläkeukko on sitten. Kyllähän varmasti niin onhan niitä sarjoja ympäri maailmaa, niinhän se oli kovalainenkin, niin sehän Japanissahan se ajoo. No kun ne on maailman kansalaisia, niillä on ihan sama juttu, että missä se on, nämä ne on ajaa. Meikäläisessä ei kun käy tuntui ulkomailla, kun käy varkaavassa, niin pyörtyä on. Horjahellen tulloo sieltä pois, kun on niin iso siti on ja huimoo päätä me. Nyt on vähän Suomeen nähdään nyt noilla keikoilla tahhiitun. Enempi nähdään kuin koko elämän aikana tähän mennessä on. Semmoinen mehtiitynyt paska. Minä olen ollut mehtiitynyt paska. Niin nyt minä olen sitten nähnyt Suomeen. Suomessa on paljon nähtävää, ei tarvitse minnekään lähteä. Ja nyt hyvä olekaan lähtenyt. Pommin puottavat, niin se loppu, se leikki loppu. Kaikki on lopussa sitten. Joo. Tämä kassi on päiväisellä syntymäpäiväsankari käy vieraan. Joukkoinen käy täällä vierailulla kävivät. Tässä on kissoille ommeltu hiiruva, pikkinen hiiruva. Marski talvella voi täällä leikkiä, mutta kesällä sillä on oikeita hiirulaisia se niitä metsästelmä. Kiitos, nätti hiirula. Ei tätä ruoski ainakaan revitti kissoilla, että minä pitää muru ei oikein jaksa ennen eikä huvita leikkiä. Vähän ne kuhattaa porukalla aina, mutta kiitoksia. Tämähän olisi nätti tuossa, kun panisi langan, niin joulukuussa. Niin se on joulukin. Joulussa ei tulla jollottaa nyt.
pitäisi joulukuuskin kohta merkata. Sekin on nyt tämän loppukesän syksyn asia. Jos nyt näkisi sen, onko se terve kuusi, niin terve vuosi. Jos on kuusi terve, niin siitähän se sitten tullaan se joulukuus sitten. Minä viimekin talvena, tai syksynä minä niitä, tein niitä, tai merkkasin, mutta se on vähän niitä, ei kovin, edellisvuonna, jos on heitä meneekö yksi kuusi kerralla ainakaan meille, niin ne sitten ne on kesän aikana tullut kasvavat, niin niitä ei sitten oikein voi seuraavana, ei voi oikein, tai sitten niin kuin vähän liian isoja on, kun katoaa. Jaa. Tästä on tuliaisia. Mitäs tässä? Tässä on pulla pitko. Kiitoksia ja onnea vaan sinne päivän sankarille vielä kerran. Ja tässä on tämä on saunomisen saunaharja. Eli tällaista selää. Selän saa pehtä täällä. Kiitoksia, tervetuloa käyttö. Kissölle on partymiksi. Näitä ne syö kyllä. Jatkuvasti on tarjolla näitä. Ja tuolla etteisessä ja aina tuossakin on nappuloita. Ja sitten on vielä tuolla saunassa, missä ne yöpyy. Niin siellä on näitä. Kiitoksia. Ne tullaan käyttöön. Fresepo. Tätä pitää kai tonnikalaa ja turska. Kiitoksia. Ne mennään kisan pojalle. Siellä ei ole mukia ja kirjoa, ei ole kirjettä, eihän kirjettä herra. Kahvia on, juhlamokko. Kiitoksia. Sitten on vielä, mikä tämä on. Ei ole mukia eikä kirjettä, ei ole mukia ja kirjettä. Mikä on tämä? Palautta rentouttaa vehnätyy. Palautta rentouttaa vehnätyy mieleen ja kehon hyvin. On pienellä on kirjoitettu tuu. Hyvä kun näkyy. Mä oon laikku lukulla, mutta hyvä kun näkyy näin. Emmeinen lämmitettävä vehnätyyny on helppo käyttöön ja luonnollinen apu jäykille, hartioille ja lihaksille. Lämmitä tyynyä muutama minuutti mikrossa tai uunissa. Aseta jännittyneeseen kohtaan ja rentoudu. Voidaan käyttää myös kylmähaoitoa. Lue käyttöohjeet huolellisesti ennen käyttöä. Säilytään ne. Lämmin tyyny. Rentouttaa jäykkiä lihaksia, hartioita ja niskaa. Lievittää lihasten nivelten ja alaselän jännityksiä. Lämmittää kuuman vesipullon tavoin sängyssä. Se on akuankassa on aina kuuma vesipullo. Ja ne taitaa käyttää tuolla, niin kuin Englannissakin, niillä on se luttaro. Pullo on sängys. Kylmä tyyny. Viilentää jääpussin tavoin eri tilanteissa. Lämmin tyyny voidaan asentaa suoraan iholle vaatteiden pyyhkeen päälle. Tai vaan niin. Joo. Lämmitä 3-5 minuuttia. Eli muutama.
alumiinifolioon ja uunissa 90-110 astetta. Jäähdyttämme laitettiin ne muovipussi pakastimeen vähintään 23 tynniksi. Vehnätyyvä. Joo, kiitoksia. Tätä pitää kokeilla. Isähän se aina kylmällä haottuu se jäseniään. Kohtahan se on minunkin haavoittava. Tätä ikkeä tullut, niin pitää hauttaa joutuu ikkeä tullut. Siellähän ne jäsenet kylmenne on oikein nuo jäsenet oikein nousee. Joo, mutta kiitoksia. Ja kiitoksia tuomisista ja onnea vielä päivän sankarille ja hyvää kesän jatko. Hyvä on tämä mehu kivennäisvesi. Mistähän minä tämän, Kuopiostahan minä toin tuosta Päävarannan Kitymarketista. Se on niitä näitäkin juomia vaikka minkälaisia. Onko tässä jotain vitamiinia tässä? Mehukivennäisvesi, sitruunan makuinen. Sitroina, mutta nyt purit. Jep, mutta kiitoksia ja illatsuvaa vuoroa.